Ihmisten renkaita rikki kovat. Voi minkälainen päivä oli taas. Olisitpa arvannut, mitä se Paavo taas teki. No. Kuka siellä huutelee? Tuuli siellä ulvoo. Sieltähän kuuluu jonkun ääni. Siellä on joku hiippailija taas. Minä menen vilkaisemaan. Paavo! Me piiloon isä tulee! Housut! Heitä housut! Ah, kumpa voisin huulillani tuta sun punahuultas kiihottavan aroomin. Taas sinne lehteestä. Mä oon ajatellut asioita täällä. Ja mä oon päättänyt korjata virheen. Mä lupaan, että tästä lähtien mä käytän aina keikoilla hanskoja.